siitä nurin. Mutta kyllä näistäkin kuvista näkee, että kyllä näilläkin autoilla vauhtia on kohtuullisen paljon ja heti sitten sattuu ja tapahtuu. Lewis Williamson tässä siis pyörii ja Lewis Williamson, joka ajoi aikaa, jossa itse asiassa kolmanteen lähtöruutuun, on nyt ulkona pelistä 21-vuotias. Crash for Sir Silva on the top of Eau Rouge. That is going to have hurt. Nose cone is off, thumbs are up. He's okay. Coming up here, there goes the rear end. Crikey! That's a big one. Very similar to Tusha's spin yesterday, except for Tusha's spun and didn't hit anything, so... Il va passer par les stands. Oui, il a pris le départ de l'année ou alors il a un peu anticipé, mais je pense que c'était un peu optimiste de sa part. Oh, pas de tension avec un accrochage et une voiture qui est en perdition et qui est allée percuter celle de ses petits camarades. Ça doit être celle de... Non, c'est pas celle de William Buller, ça doit être Tamás Palkis avec le numéro 29. On s'est attaqué dans tous les sens là, avec également une attaque de Daniel Abt. Lähtee Niederhausen linnillä pikkasen sutaseen siinä ja muuta ei tarvita. Mardenborough käyttää tilanteen heti hyväksi ja lähtee siitä haastamaan ja se osuu näköjään jo siinä saman tien. Joo, siellä on Arttallin auto ja saman tien punainen lippu myöskin, eli ei sitten enää turva-auto tähän hommaan riitä, vaan kisa keskeytetään. Kello kuitenkin. Дети Уильямс вновь проходят Роберт Вижую, но тот буквально пытается повиснуть у него на заднем антикрыле, на диффузоре, и, видимо, будет контратаковать. Здесь контакт и разбита машина у Карлоса Сайнца младшего и Джека Харви. Было сражение за третью позицию, очень жесткий контакт у Харви здесь с внешней стеной, в итоге вырвало буквально там с корнем у него из машины заднюю ось и коробку передачи. Пискар сейчас вновь появляется на трассе уже третий раз в течение этой гонки. Посмотрите, коробка передачи, вся задняя ось. But look a little bit further back. Let's have a look at what happened. Yeah, well, it's essentially just a case of three into two won't go. Powell was on the inside. Brundle was in the middle. Bullet turned in. There was contact between Powell and Brundle as they all got squeezed. Kolmosena, kun sitten osuu kaksi kierrosta matkaa maaliin ja tähänkö sitten taistelu päättyy. Adderley Fong, kuinka pahaan paikkaan tuo Fongin auto jää? Ei se taida jäädä pahaan paikkaan. Eli siinä ei ilmeisesti ole hätäpäivää. Okei, aika rajusti lähtee Adderley Fong, mutta... menee sitten sen verran pitkälle tonne. Hirvittävä on vauhti. Ihan viittavaille on, ettei kaadu, ja onneksi ei kaadu, koska muuten... huiman näköinen tilanne. Korkealle pystyy nousemaan Adderley Fong. 16 kierrosta ajettu. Puolella. Oho. Ja jälleen menee auto nuriin. Ihan. Osuu vaan sinne takapyörään ja siitä ilmaa sen verran alle, että... tässä nähdään tuo tilanne uudestaan. Patrik Kujala on siinä takana. Fumanellilla lähtee vähän luisuun. Kujala nousee sinne päälle. Ja siitä sitten
nurin, käy jo kerran pyörillään, mutta menee sitten vielä tuosta. Tarashenko, look at that, Anthony. My yeah. goodness. It brings back memories for me at Le Mans in 2 years ago. Wow. But you see what happened there? It was the sausage curb on the inside of turn 18 that actually launched the car. And the FIA, Charlie Whiting in particular, be very concerned by that, because that could easily be a Formula One in that situation, and obviously traveling at much higher speed. So glad to see him get out of the car and that he's in one piece.